Noho niin, moro vaan kaikille sinne ruutujen toiselle puolelle. Nimi on Mikke ja mä toivottelen teidät oikein lämpimästi tervetulleeksi seuraavan uutta jaksoa Ratchet Marathonia. Intuta ja Nexus tai semmonen peli on meillä tässä pelattavana ja nyt ollaan saavuttu tänne Orpokotiin, missä ilmeisesti tämän pelin antagonistit ovat majailleet, apparently, ne progit, se mä en muista niiden etunimiä, mutta kumminkin. Joo, eiköhän me mennä tutkimaan, ja tässä on ensimmäisenä meillä tämmönen äänitallenne, joka kuullaan nyt. Herra Silmä sanoo minua ja Nefia erityisiksi. Hän sanoo, että tulemme erilaisesta paikasta. Haluaisimme sinne, mutta olemme kuulemma olleet liian pitkään täällä selvitäksemme siellä. Mutta ehkä saamme tuotua heidät tänne. Tarvitsen kirjoja, paljon kirjoja, kvanttimekaniikkaa, ulottuvuustunneleita. Tämä voisi toimia. Okei. Okay. Vaikuttaa siltä, että prokit saattavat liittyä sektorin evakuointiin. Tää on siis oikeesti tosi hämärää ja niinku unsettling tää orpokoti, niinku oikeesti. Ei tämmön, ei Ratchet-pelis tämmöstä, hei. Tai siis en mä nyt sinänsä pistä mitenkään vastaan erityisesti, mutta hylätyt orpokodit ja tämmöset on jotenkin aina niinku tosi semmosia, varsinkin täällä on just tämmösiä mitä nämä nyt on, tämmösiä kehtoja ja kaikkea, mitä vittua nämä ikinä nyt sitten onkaan, ja piirrettyjä kaikkia hymyjä, surunaamoja ja muita seinille, ja ne on aina vähän siis niinku, se on, siinä on jotain semmoista niinku, epämukavuuden tunnetta. Jaa, siinä on taas lisää äänitteitä, saadaan vähän lorea lisää, jes. Vaikuttaa siltä, että nämä aukot syntyivät jonkinlaisista aikahäiriöistä kauan sitten. Ne olivat kuin aika-avaruusjatkumon hikkakohtauksia. Oikeilla välineillä voimme vahvistaa anomalioita ja tuoda herran silmän tänne. Tarvitsemme tietysti tilaa kokeiluihin. Nef sanoo tietämänsä, mitä pitää tehdä. Tähän aikaan ensi vuonna koko sektori on käytössämme kokeita varten. Okei, miksi tässä on? Aika-avaruus jatkumossa. Hän puhuu suuresta kellosta. Jep. Tässä on tämmösiä hemmetin juomajuttuja. Ne ikinä olisi just jollain hamstereilla. What the fuck? Selvä. Siis tää on niinku, tää vois legit olla niinku joku, tää on niinku melkein joku kauhupelimesta. Niinku mitä ei tämmöstä oikeesti. Pois tällänen. Joo. Okei. Ja nyt mentiin johonkin tosi hämärään kellariin, mikä näyttäisi vähän siltä, että täällä on ollut näiden progin sisarusten joku tosi hämärä majapaikka. It seems, kun täällä on piirretty näitä juttuja seinille ja kaikkea. Mä luulen, että tai no niin, ei mistä mä tiedän, mutta tämä olisi mun villi veikkaus. Hei, don't. Okei, mä en odottanut tää niinkö, mä seikkailisin tämmöisessä sijainnissa. Tää on kyllä aika niinku omituista, to say the least, mutta ei siinä mä dikkailen. Tänne kaikkea piirretty jotain. Oisko tuo se, oisko näissä piirroksissa esityisikö se herra silmä vai mikä sitten helvetti ikinä onkaan. En mä tiedä. Mä tosi paljon tykkään näistä asekauppa täällä. Niinku millä logiikalla? En mä haluu, tää ase ei näytä yhtään appealing oikeesti. Ei kiitos, en mä haluu. Toki mä voisin ehkä yrittää sitä, mutta ehkä mä yritän sitä myöhemmin, en mä nyt jaksa. Jaha, aukko, missä? Siinä, jes. Niin siis muuten tykkää, tai siinä on tosi hauskoja nää suomen, tai nää suomennokset, suomenkieliset dubit näissä. Mutta mä en tiedä, onko mä niinku ihan suurin fani, kun on tämmösiä, se huumori on usein ihan niinku hauskaa näissä suomennoksissa. Mut sit kun on pikkusen tämmöstä niinku jos menis, ois täys niinku pikkusen vakavampaa, niinku tää tuntuu, että tää menee vähän siihen suuntaan, kun ollaan tämmönen ja on joku hemmeti orpokoti ja vatnot. Siis ei nyt niin vakavaa, ei tää nyt, jaha, tossa se on ollut joku kuolettava asia, mutta onneksi meni sen ohi. Siinä on meidän rakas pieni otus, joka me otetaan mukaan seikkailuun. Let's go. Mä astun johkain, mihin mun ei olisi kannattanut astua.
Vitsi oli! Mihin pitäis tästä mennä? Alaspäin varmaan. Ei. Wait. Mulla meni ohi. Mitä mun tässä pitää tehdä? Aa! Niin just, tottakai, aivan. Siinä on, onkin aukko, yes. Homma selkeä, no niin. Hienoa työtä. No, tuo on ehkä niinku yksi mun lemppari tota tämmösistä. Tuo menee, tuo kuuluu ehkä sarjaamme niinku semmoset pace breaking tota puzzle hommat. Tuo on ehkä yksi mun lemppareita kyllä. Jaha. Then we cutscene again. Onko se valmis? Oho, dimensionaattori. Rakensivatko he oman dimensionaattorin? Keskity siihen, mitä etsit. Ystäväni, minullakin on perheongelmia. Älä pelkää jakaa tuskaasi. Onpa siinä paljon tuskaa. Dimensionaattori, etsi Alicen! Olemme lähellä. Pelastamme sinut pian. Älä viitsi. Katso, miten pitkällä olemme. Aikaa siihen meni. Mutta maailmojemme väliset seinät ohenevat päivä päivältä. Ei. Kukaan ei tiedä Silox-planeetasta. Tiedämme, että kaupunki on ollut hylättynä vuosikymmeniä. Tappakaa heidät. Nyt ollaan kusessa. Ei muuta kuin laitetaan pyssyn laulamaan ja pistetään pahiksen maskaksi. Ne ovat Alicia. Alicia? Wait. Joo, mihin tässä pitäis mennä? Tapaaks mä vaan ton tästä eka? Ai jaa, no joo. Ops, nyt oli hyppy, mitä mä en halunnut tehdä. Mä nyt täs niinkö... kuolen niinku ihan helvetti jatkuvasti. Toisaalta mun tavallisen tapaan mä kuolen myös omaan kömpelyyteeni ja kaikkiin pieniin harppauksiin, mitä mulla on tapana tehdä, kuten äsken. Kato Quarkki, moro! Talvin kertoi minulle tilanteen ja teillä on täysi tukeni. Hyvä. Hyvä, että meillä on Quarkin täysi tuki. Okei. Okay. Tää on siis siitä mä en oikein nauti tässä. Tässä on oikeesti näin paljon tätä. Vaikka siis tää peli ymmärtääkseni mä en sitä hirveesti... No siis, mä erottaisin jos se muuttuisi jossain kohti. Tai mä pelasin 60 freimin. Jaha, oliks tuo nyt lyhyt pätkä? Mä en ehtinyt sanoa mitään. Ja nyt tulee katsiin. Se paljon sorti. Totta kai. Sanoiko joku jotakin pelastajasta? Ei, oikeastaan... Ai... Kyllä, me sanoimme sen. Olen tosiaan pahoillani Kronkista ja Zephyristä. He olivat taitoja sankareita. Kiitos, Quark. Minä... Anna tulla. Päästä kaikki ulos. Älä pelkää itkeä.
Noin sitä pitää, urhea lomba. Okei. Riittää jo. Kaksoset käyttävät jotakin halpadimensionaattoria. Meidän pitää varmistaa, että aito on turvassa. Ei hätää. Se on näytteillä galaksien välisen historiamuseon suojatussa siivessä. Sinne on käytännössä mahdotonta tunkeutua. Jos tuhoamme tämän, Frogit eivät voi tuoda enempää Alicia. Ratchet, meidän pitää päästä Siloxille. Kyllä vai? Viivitellään tässä kummitussektorissa, joka on täynnä salakavalia avaruusdemoneja. Rentoudu, Quark. Ei täällä kummittele, mutta jos haluat, voit tukea meitä avaruudesta. Hyvä ajatus! Taktinen partio kosmoksesta! Joho, sinulla on nyt alus. Aphelion näyttää kyllä aika, olevan aika tikissä. Hyvältä näytti. Aphelion. Joo, vissiin on nyt nähty toistaiseksi. Mikäs tämä paikka nyt onkaan nimeä, en muista. Ja seuraava reissu olis... Uiii! Tää on loistava. Mahtava, ai että. Tästä mä dikkaan. Joo, täällä me oltiin. Tutki etuvartioasema. Wait, eikö me oot tutkittu se? Joo. Vai... Täh. Eikö onks täällä vielä joku... Täällä on vielä... täällä on niinku vielä joku reitti meillä käymättä. It seems. Joo. No, tän mä voin kyllä niistää tästä matkalta. On tärkeää rakastaa työtään. Et vois enempää olla oikeassa. Jäivät hänen viimeisiksi sanoikseen. Pay respectsia silleen Onks tää reitti, minkä mä oon menny jo? On. Kyllä. Ei. Ei oo. On mulla siis, mulla on reitti täällä käymättä. No siis, hei. Miks ei? Ellei tänne vaadi jotain siis härpäkettä, vempelettä, mitä mä en oo niinku keränny. Okei, no siis joo. Tutkitaan vielä, jos täällä on jotain. Tällä planeetalla meillä on vielä jotain tarjottavaa. Mut siis kyllä näitä, siis oikeesti näitä, mä annan aika paljon. No voi kuule, tehe onnen päivät. Comedic timing ja sillai Kyllä mä siis oikeesti niinku, vaikka mä annan tosi paljon niinku Mitä mä annan? Mä kritisoin tosi paljon mihin mä sain panoksia tähän? Okei. Niin kritisoin tosi paljon näitä uudempia ratsetteja ja ihannoin niitä. Voit mä tuhota tuo aluksen? Ammuks mä sitä vaan ainakin turhaan? Siinä on ainakin tuollainen punainen juttu. Ja no, sit se vaan lentää pois. Tuli vähän tuhlattusti panoksia. Niin siis kritisoin tosi paljon näitä uusia ratsetteja ja ihan noin niitä vanhempia, mut siis onhan näissä nyt herranjumala oikeasti tosi charm. Näissä suomidupeissa on oikeasti tosi paljon charmia. Mä siis niinku oikeasti ajoittain ihan loistavia. Varsinkin Quarkin hahmo on mun mielestä tehty niinku todella hauskaksi hahmoksi näissä niinku. En tiedä sitä, kyllä se todennäköisesti se on niinku hyvä, ellei jopa varmaan parempikin sit niinku. Voinko tuota tuon, kun tossa on tommonen. Voin. Siinä on varmaan jotain tosi salaista. Niin en epäile yhtään, etteikö se olisi tosi hyvä ja varmaan vielä parempikin hahmo niinku. Tai siis se ääninäyttely olisi niinku parempi niinku englanniksi, mutta kyllä se on oikeasti todella hyvä suomeksi, vaikka se on tosi sääli, että sitä näitä ääninäyttelijöitä kierrätetään oikeasti niin paljon, että se Quarkinkin ääninäyttelijä on tyyliin 10 miljoonalla muullakin hahmolla. Vai tänne mun pitikin mennä. Okei, mä oon vissi aika... Mä luulin, että mä oisin jotenkin tosi viekas ja ovela ja sillai, mutta täällä oli pelkkää harvita nimiä. Niin se on tosi sääli, että niitä ei oo ollut, tai sitten ei oo jaksettu vaan niinku, ei ollut budjettia, tai ei oo jaksettu vaan niinku etsiä lisää ääninäyttelijöitä. Joo, se niinku siis
fakta, että ei Suomessa siis ääninäyttelytalenttia niin paljon ole todellakaan kuin missä, kun näillä niinku alkuperäisessä produktiossa on niinku varaa. Voiks mä niinku laittaa tästä itselleni, niin menee tuon, menehän vaikka tuonne, voin. En halua riskeerata, että mä kuolisin taas jokkaan typeryyteni. Wait. Ei oo kiintynyt hengittämiseen. Siis herran jumala itse tuohon suutta. God damn. Onkohan tässä... Enteleeks tuo sitä, että tässä pelissä on oma niinku gladiaattori-areena? Koska mä tykkäisin aika paljon, jos ois. Sehän nyt tai siis niinku... Ah, no niin. 66%, siis nää oikeesti kasvaa niinku yhdellä levelillä niinku ihan jumalattomasti. Siis, okei, no se varmaan siis johtuu siitä, koska tällä ei ole niinku, jos kerta kolmosleveli on maksimileveli. Jaa, hei. Niin sitten vaan niinku yhdellä levelillä yksinkertaisesti kehittyy vaan tosi paljon. Herran jumala, tää ase niinku jymäyttää, Jesus. Vansottaako tääpä käytännössä? Tästä vaan päästä vaan lennättää niinku nuo levelistä pois. Tää on loistava ase. Selvä. Mitäs tää tekee? Jaa, selvä. Eppistä. Mihin sitten mennään? Tästä tonne, perhaps? Eikö jaa, joo, nyt mä vähän kusin tän, aivan, joo. Voi, irti. Hello. Pois tästä! Kiitos. Mikä muuten, kenen patsastoija? Joku randomi vaan. Mun piti laittaa se tosta. Tonne. Mitä? Onks tää joku tagi vielä hengis? Joo, mutta mennään varmaan näin, jos mun pitää pistää tuosta tuonne. Kyllä, näin se meni. Tää on siellä nyt hukit oli, aivan. Jahii! Ja sit mennään. Se on tosi sääli, että tää peli on ilmeisesti niin lyhyt. Mä ainakin dikkaan tästä toistaiseksi ainakin tosi paljon. Enkä todellakaan malta odottaa, että pääsen pelaamaan sit sen uuden Ratchetin. Kuten olen varmasti ilmaissut jo monen monta kertaa. Ottakaa vähän pommia siitä, paitsi että se lentää ohi. Tätä kaikki niinku yhdellä HP:llä tyyli. Ai. Sit pitää käyttää vähän... Tuota... Dödi. Where do we go? Eteenpäin. Mitäkö mä saan täältä, kun tämä vissiin ei kai oo niinku pakollinen reitti, koska mä oisin voinut lähteä vaan sinne uudelle planeetalle. Ai jes, mä vaan niinku piestän nää paskaks tällä. Sure. Oi, kato! Onko se infobotti? Noita mä en oo nähnyt sitten Ratchet & Clank 1. God damn, vai mikä sinä olet? Joku vastaava. Hello? Se on näkin infobotti tai ainakin sen vastine. Oletko työtön herra? Urjus, koeajalla oleva kurkunleikkaaja ja tai ikuinen häviäjä. Tule ihmeessä Thanks for Less Destructibaloosaan ansaitsemaan paikka arvostettujen lainvalvojiemme joukossa. Vuosi sitten mä käänsin vanhoilta rouilta pikkurahoja. Nyt olen dysfunktionaalisen alaryhmän funktionaalinen jäsen. Kiitos, Destructibaloosa. Lapsena mä hakasin luokkatovereita ilmatteeksi. Nyt mä teen sitä ammattilaisena. Ja mun äiskä sanoi, ettei musta tuu koskaan mitään. Kiitos, Destructibaloosa! Ennen Destructibaloosaa olin kunniallinen sijoitusrahasto ja Meklari-liikkeen pääjohtaja. Nyt riistän viattomia eläkseni, koska talous on alle... Destructibaloosa! Ei sääntöjä! Ei säädöksiä! Vain yksi perusperiaate! Pysy
hengissä. Hengissä. Uudet alokkaat saavat myös ilmaisen rakettireppupäivityksen. Juuri niin. Tämä oudon tunnusmerkillinen palkinto muuntaa robottiystäväsi piskuiseksi taivasten valtiaaksi. Ja sen saa vain täältä. Thanks for less destructible losersta. Palkinto näyttää olevan Grammelnetin rakettireppu. Siitä voisi olla melkoisesti hyötyä. Quark jätti Aphelionin laskeutumispaikalle. Haetaan se rakettireppu sinulle. Se oli hyvä mainos. Mä oon ihan kyllä ihan myyty. Ai vitsi. No, epäilyni osuivat oikeaan. Kyllä meillä on ilmeisesti areena. Mutta tuliko tähän... Niin, tässä tulee, kun tää kehittyy taas, niin tässä tulee lisää päivitysmahdollisuuksia. Eeppistä. No siis, vaikutusalue. Ja kantama. Sehän on melkein kuin uusi ase. Eiköhän me tästä lyödä lisää vaan. Ammukset. Lisää ammuksia. Yes, noni. Sitten vielä täältä vähän harvitaniumia ja kaikkea sitä väliltä. Ja sitten vielä saada tulinopeus. Yes. Kaikki, eikö siellä vielä yksi? Yes. Mahtava juttu. Mä dikkaan tää peli kyllä. Tää on tosi kiva. Mä ainakin tykkään tähän mennessä tosi paljon. Johtuu kyllä toki siitä, että Keyforce jätti kyllä aikamoisen tyhjän aukon tonne meikäläisen sisimpään siitä, että ei se oo oikeesti Ratchet-peli sille, joten tää on kyllä ihan tervetullutta. Mut joo, eiköhän me nyt olla tää planeetta niinku koluttu aika hyvin. Joo, täällä ei oo mitään. Me voitais mennä seuraavaksi tonne kuoleman karnevaaliin. Tai sitten me voitais mennä kai vissiin eteenpäin Silox-planeetalle. No, en tiedä mihin mennään seuraavaksi. Vai pitäisikö mun nyt niinku tietää? No mä päätän, että me mennään tänne areenalle ensin. Ja sit mennään tonne Siloxille. There we go. Kiitti kaikille, kun olitte mukana. Nähdään sitten seuraavan videon parissa, mikä ei ikinä sen edekään milloin ikinä tulekaan. Se on sitten näkemisiin!